Tässä on nyt sitten tässä on haisuhapero. Haisuhapero, se kasvaa tuollaiseksi isoksi, tuolla on muuta ja ne tullaan näkemään monta näitä. Tämä on semmoinen loppukesän ensimmäisiä sieniä. Haisuhapero, tässä on semmoinen uimahallin veden haju. No. Kyllä, niin on. Siis tosiaan tämä on niin kuin haisuhapero. Russula foetens. Venäläiset syö sitä semmoisella menetelmällä, että sitä liotetaan. Täällä tulee vaikka kuinka paljon näitä näkyy. Ja se kasvaa sitten todella isoksi. Lakin läpimitta voi olla semmoinen 15 senttiä helposti. Ja moni sekoittaa sen herkkutattiin noin niin kuin metrien päästä katsottuna helposti. Et tuolla on taas herkkutatti ja sitten se on kuitenkin. Mutta mikäs täällä sitten onkaan? Kumpis toivoisi olla? Eikö yhtäkkiä tämä näyttäisi herkkutatilta? Valkoinen jalka ja sitten niin se on kuitenkin tämä sama Russula foetens. Eli venäläiset liottaa sitä kylmässä vedessä. Tässä muuten näkyy tämä tämmöinen lokeroinen jalan halkileikkauspin, että se on tämmöinen lokero, on tyypillinen, eli ontto, lokeroisen ontto. Niin venäläiset syövät sitä liotettuaan pari päivää vedessä, niitä pukkaa täältä. Tämä muuten sanonta sieni, kuin sieniä sateella, niin se pitäisi olla sieniä sateen jälkeen. Tässä on toinen näitä kuivan kesän juttuja ja seuraavaksi tämä limanuljaska. Limanuljaskasta mä voin tuoda siihen täältä pari lisäyksilää. Limanuljaska on ihan hyvä ruokasieni. Ja sille on omenaista tämmönen ketto. Limaketto. Huomaa tuommoinen sitruunan keltainen jalantyvi. Limaketto, jonka saa nyljetyksi sitten seuraavalla tavalla. Jalka halkastaan ja sitten itse sienikin halkastaa ja täältä sitten tämä irtoaa tämä ketto, jos ei halua, mutta samaa sientä se on, kyllä sitäkin voi syödä. Ja voinpa kertoa, että japanilaiset pitävät tämmöisestä limaketosta, joka esiintyy tässä limanuljaskassa ja myös voitatissa, niin pitävät sitä olennaisena osana sitä, että se jätetään ehdottomasti siihen ja sitten kun se keitetään, niin sitten se syödään ja se niin kuin, ne nielasu on helppoa. Mutta jos noita paljon kerää, niin tuohon jää paljon roskia siihen kettoon ja sen takia moni ottaa sen pois. Ja nyt tässä sitten jo on voitatti. Taas tämä limasuus ja sitten semmoinen menetelmä. Me otetaan varmaan tästä ihan tämmöiseksi niin kuin näytteeksi. Tästä riittää, että se ottaa näin. Ja tämänkin voi nylkeä, jos haluaa. Tällä tavalla niin tulee mahdollisuus, mutta tässähän ei ole edes minkäännäköisiä neulasia tai muuta. Tässä on tämmöinen nyljettävä ketto päällä tässäkin. Tämä on siis oikein hyvä ruokasieni. Eli voitatti, suillus luteus. Tässä on malikoihin suppilomalikkoja. Joku tarkempi lajimääritys on vaikea tehdä tästä tällä perusteella. Ei syötävä kuitenkaan. Ei myrkyllinen, mutta ei syötävä. No, siinä on sitten samaanienkin käyttämä punakärpässieni. Ja siinä
tietyllä kuumennuskäsitteellä uunissa 60 asteessa kuivaamalla siitä muuttuu. Siinä tapahtuu kemiallisia muutoksia ja sen jälkeen, jos sitä syö, niin siitä ei tule kauheita vatsavääntöitä. Sen sijaan niitä hallusinogeenisia aineita siihen jää. Ja itse asiassa muuttuukin siinä kuumennuskäsittelyssä 60 asteessa, jos kuivaa uunissa, niin siitä tulee. Mutta tämähän on tietenkin epävirallista tietoa ja tämmöistä ei saa valtakunnan verkossa kertoa. Tiedetään, että sitä on käytetty samojedin kansat, Lapin kansat, saamelaiset ovat käyttäneet sitä. Sitähän on käytetty niin, että on juotu joko poron pirtsaa, poron, joka on syönyt aikaisemmin, niin sitten sen poron munuaiset on puhdistanut siitä pois näitä haitallisia aineita, mutta kuitenkaan ei sitä niitä hallusinogeenisiä aineita. Ja toinen, mikä poron ohella on käytetty, apupoikaa, eli että nuori terve ihminen syö sitä ja sen jälkeen sitten shamaani juo tämän nuoren terveen ihmisen virtsan, jolloin saadaan sama vaikutus aikaan. Että shamaani ei tarvitse kärsiä niistä pahoinvointioireista, mitä tuossa tulee.